Helsinki, vanhan kaupungin koski. Ei me pari vuotta sitten oltaisi arvattu, kun keskusteltiin tämän vanhan kaupungin kosken padon purkamisesta Jasper Pääkkösen ja monen muun aktiivin kanssa, että asia etenisi niin nopeasti, että se olisi jo tänä keväänä Helsingin kaupunginvaltuustossa ja lautakunnissa päätettävänä. Haluan lämpimästi kiittää kaikkia niitä kaupunginvaltuutettuja, jotka ovat tukeneet tätä hanketta. Tässä vanhan kaupungin kosken padon purkamisessa hän olisi kyse siitä, että tuolla taustalla näkyvä kevättulvan vesimassojen alle jäävä patorakennelma, osa siitä tai kokonaan se patorakennelma purettaisiin. Kaikki nämä vanhat hienot rakennukset tässä ympärillä jäisivät ennalleen, mutta tähän muodostuisi pitkä koski aina tuonne Pitkäkoskelle saakka. Helsinkihän on saanut nimensäkin tämän patoaltaan alle jäävästä koskesta. Ruotsinkielinen nimi Helsingillä on Helsingfors. Ja tuossa takana oleva Koskelan kaupungin osa Forsby on myös saanut nimensä siitä koskesta, jota tässä paikalla ei enää ole. Tässä on tällä hetkellä 2 haaraa. Alun perin ilmeisesti lähes kaikki vesi on tullut tämän haaran kautta, mutta myöhemmin sitä vettä on ohjattu myös tuon toiseen itäiseen haaraan. 1700-luvulta olevien piirustusten ja valokuvien perusteella, maalausten perusteella voidaan huomata, että jo silloin tässä on ollut pieni pato paikalla, mutta huomattavasti paljon suurempi osa vedestä on kulkenut nimenomaan tämän läntisen haaran kautta ja vain pieni osa tuolta itäisen haaran kautta. On esitetty myös pelkoja siitä, että veden pinta laskisi jopa Nurmijärvellä saakka, jos tämä patorakennelma tästä puretaan. Se ei pidä lainkaan paikkaansa, on täyttä höpöhöpöä. Meillä on todella taitavat vesi-insinöörit, jotka pystyy suunnittelemaan hallitusti tällaisia padonpurkuoperaatioita, ja sillä vesi-insinöörien työllä pystytään päättämään, että mille tasolle vedenpinta missäkin päin asettuu. Tämä padon purkaminen mahdollistaisi tähän upean virkistysalueen aina sinne Pitkäkoskelle saakka. Se mahdollistaisi kalan nousun. Tästä tällä hetkellä ei minkäänlainen vaelluskala tätä läntistä haaraa pääse nousemaan ylöspäin. Se tulisi mahdolliseksi. Jonkun verran on esitetty myös huolta siitä, että minkälaisia massoja ja myrkkyjä ja sedimentteihin patorakennelman taakse on vuosien aikana kertynyt. Sekään ei ole mitenkään ylitsepääsemätön ongelma. Tällaisina kevättulvina, niin kuin tällä hetkellä tämä tilanne on täällä, niin tuolla on voimakasta liikettä tuolla pohjassa ja vuosien ja vuosisatojen aikana ollut, ja jatkuvasti se pohjasedimenttikin pääsee siellä tällä hetkellä muokkautumaan. Pystytään tekemään myös erilaisia puhdistustoimenpiteitä tuolle pohjasedimentille. Myöskään Vuolejoki-simpukat, joita löytyy tuolta ylempää, eivät tästä hankkeesta kärsisi. Päinvastoin. Hieno hanke, kannattaa viedä eteenpäin. Suomi kuntoon, Riku eduskuntaan.